No niin, katsotaanpas näitä piirustuksia vähän nyt läpi, niin tälle kansikuvalle lähtö nyt, niin tälle lähtö 5 tarroa, mutta tämä minä tarvii, kuka tämä nyt on tehnyt, niin osoitteen vielä. Lähetä sinne se osoite sinne samasta nyt, kun sinä olet sen kuvan niin lähettänyt, niin osoite ja... Mutta tämä on yksi niistä nyt, niitähän on alun perin niitä kolme niitä kolmelle parhaalle, niin yksi on tässä niistä kolmesta. Rkelee. No tuo minä pistän kanssa, tämä on top kolmosessa. Tämä perintöraha kaveri. Ja tämä on kolmen parhaassa. Elikkä noille kolmelle lähtee se 4 tarraa. Ja sitten loput, niin siinä on sitten niitä pienempiä, kyllä lähtee yhtä ja kahta ja kolme tarraa, niin niitä tullut noista 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No siinä lähtee ainakin 8 muulle piirustukselle vielä sitten tarroja. Vähemmän tarroja kuin näille top kolmoselle, mutta niitä on niin paljon näitä rätmätään näitä piirustuksia ja sitten odotellaan niitä osoitteita, että tuota ja näin pois päin. No nyt näkään tuolla viimeisä noita kirjeitä jo, että jo postiin jo. Vähän siellä sun tiellä ja siellä sun täällä ja Come back. Täällä on aurinkoinen ilma. Joo, minähän näen tässä. Olko se nyt toisessa päivänä sitä ovikellojengiä. Ovikellojengiä ne kävi tässä tuossa selittelemässä. Samaa porukka, niin vittu on nyt paskoa jaha tuolla pitkin kyliä, niin tuota ketäs tähän kuuluu nyt? Arturi ja Joonasta. Ja minä näen niitä tuossa niin. Minä tätä yhtä otin pikkusen rinnuksesta kiinni, niin hyvä kun itkenyt perkele. En minä oo ollut, se oli se toinen. Hirmu selitykset, vittu. Niin, ensi kerran kun minä tätä niin missä tahan tiellä. Jossa joku päivä te tulette joka tappaksa vastaan minua. Niin minä kuvvo. Jokkasen teidän nuoma. Jokkasen teidän rotanoma kuvataan sitten tänne julkisuutta. Kaikki näkyy, että ketä työ oottaa. Pojathan voi mussuttaa tulla selän takana kaikkea paskoja levitellä, mutta se ero on nyt siinä, että työ levittelette täällä Iisalmessa, se on pienet piirit ja loppuun, missä työ niitä levittelette. Mutta minä kun tuikkausin tänne julkisessa, niin sitä tietää sitten useampi 1000 ihmistä kerralla, ne teidän pärstät. Eli käytännössä, jos me verrottaa, niin teillä on vesipyssy, mulla on ydinpommi. Joku haluaa tätä studiota nyt nähdä kokonaisuudessa, niin tietä kun katsotta, niin katsottapa studio tieltä lähtö, niin tässähän tämä on, eihän tämä kovin iso tila on, mutta kyllä tällä sopii tulempaa. Sinne on tullut ACDC-lippu tuonne, katton kulma ja siellä on sitten kaikkea mainoskrässä ja nykortin lähettämätä tavarata näkyy tuolla ja entisen koiran kuva on siellä ja pimppivalo on tuossa ja tuossa on sähkötupakka juttu, tuolla on kaikkea muuta krässä ja tuossa on koruvit, tuossa on muuta hyvää. Vitu iso leijona. Ja tuolla seinällä sitten näkyy, tuossa näkyy tuo lehtijuttu, mikä on silloin ja siellä on kanssa nykortin, siinä on pillumagneetti ja siinä syö juo noin. Fataalikorrumitin juttuja ja siellä on Pulp Fictionin julisia. Tiellä puolella on sitten siellä on sitten nuo konnet ja näytöt on tuolla. Noin.
Siellä on patentti. Siellä on kamera tuommoisella tuolla. No se on tuommoinen. No eipä teillä ole kestään ihmetä. Siellä on puhelimet ja mikserit ja tuolla näkyy, tuolla on sitten vierasmikit ja tuolla on toinen mikki ja tiellä seinällä on sitten, tuossa on Pulp Fictionin toinen juliste, vitu hyvää elokuvaa. Marilyn Monroe, tuo ihana blondi. Ai mitkä suikkariottohuulet. Ai mitkä suikkarinottohuulet hänellä on. Ja tiellä on sitten kaikkea muuta. Siellä näkyy entisiä noita nuo USB-headsettejä nuo ja siellä on muuta krässä sitten tuota vähän kaikkea tietokonekrässä ja puhelimme. Tuolla on toinen konekki, yksi konekki lisse ja näemmän nyt tämä. Tämähän ei nyt iso, kovin iso alue oo. Vaan miehellä pitäisi olla kotona tämmönen tila, missä sop olla, touhuta, vittu katta pornoa, vaikka runkata, ihan sama. Mutta kaikilla pitää olla joka miehellä tämmönen. Seurustelipa tai ei. Sitten minä emänä aina kutuun tänne sillä, mulla on tukka kammattu taakse seksikkästi niinku Elvikselle. Tuus Pepe tänne, niin pottu antaa sulle vähän suikku, hei. Näin se menee täällä. Näin se menee tämä homma. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. No Bruunoko se siellä hyökkäs? Se suottaa olla nyt, että minä en laamantana kajaan niin vielä tulee. Tulee, että sinä tullaan samalle päivälle. Siinä yksi saatana yksi muukki juhla, niin tuota, se mennään sitten vähän tiukas se aikahomma siinä, niin tuota, sitä pitää katsoa sitten seuraavalle, mutta katsoa sitten, että milloinkaan joku viikon loppu, mutta pitää siirtää ja sehän on muuten nyt taittaa se kajaksikin olla semmoinen mörökeli kyllä, että se ihmiset on vähän semmoiset, että ne kahtelevat vain kengän kärkiä siellä, niin tuota, sillä nyt ei varmaan niin kiirettä oo, että ja ei sitä itse asiassa tiedäkään, jos moni, kun ei ne älyennusta videosta katsoa sitä, niin ei edes tiedä, että minä olisin ollut sinne tulossa. Kun siellä moni on kysynyt Kajaanilla, että tulet, milloin sinä tulet Kajaaniin, niin tuota ei se haittaa mitään, kun sitä pitää ilmoittaa videolla vittu 4 viikkoa ennen kuin se tullaan. Ei sitä, ei ne osso katsoa tuota videosta ja mutta katsotaan sitten vuonna kives, että milloin minä tulen sinne. Ja Harry Potter ja pyörä.